Mä kävin tänään tässä läpi tätä kansiota, mihin mä oon laittanut mun vanhoja videoita teemassa. Ja mä huomasin, että täällä on ihan vitusti mopovideoita, mitä mulla ei vaan oo enää tubessa. Joten mä päätin nyt laittaa tänne pientä tämmöstä kollaasia. Mulla on oikeesti vitu ikävä kesää. Ja nää on tämmösiä hyviä muistoja. Mua vaan vituttaa tosi paljon, että toi mun GoPro hajosi jossain vaiheessa pitkin kesää, enkä mä viittinyt hommata uutta. Koska mä missasin tyyliin sen, kun me ajettiin melkein Arsin kanssa kolari, kun autossa ei toiminut jarruvalot. Ja se, kun yksi jätkä yritti lyödä mua ja mun frendejä ja sitten lähti juokseen meidän perään. Ja kaikkea tämmöstä vitun läppää paskaa. Ja itse mä missasin kahet niin kun poliisipysäytyksekin. Mutta kuitenkin, mennään suoraan näihin klippeihin. Tää video on saatettu kuvata aika paljon ennen kuin mulla oikeesti oli kortti, mutta älkää huoliko, tää oli mökkitiellä feikattu. Vaihteiden vaihtamiset on oikeasti tosi laadukkaita tässä. Niin kun, kattokaa vittu tätä. Mutta sitten me päästäänkin hieman tuoreempaan klippiin. Tässä oli päivää ennen kuin mä sain kortin. Mä tosiaan tuunailin derpi, että se näyttäisi vähän paremmalta. No tää on paras ehkäisyväline. Mikä olisikaan fiksumpi idea, kun lähtee metsään ajelemaan friendin kanssa just sillä samalla viikolla, kun on saanut kortin. Haa! Ei vittu! Niin mäkin sanoin. Nyt olisi vuorossa varmaan universumin tyhmin ja noloin kaatuminen. Ja tässä olisi taas sitä vitun laadukasta kytkimen käyttöä. Ja tässä taas on legendaarinen päivä, jolloin Kalle sai gileransa, jolla koettiin monia hienoja seikkailuja. Tuon taas voi laittaa videolle. Pornhub. Tuleeks nudei? Todellakin. Hoppit!
Ja tässä vaiheessa mä sain vihdosta viimein derpiin ton ihanan V-facen, eli massoimman mahdollisemman maski. Ja tuolla derpin kaasukahvalla oli tapana syödä noita kaasuvaijereita, jota mä ennen pitkään joudun vaihtamaan sen, mutta tässä on se hetki, kun mä huomasin, että se syö niitä. Ja tässä klipissä mä kuten autisti ajan vaan tuolla hirttäneellä kaasuvaijerilla mun faijalle vaihtamaan sitä, koska se tekee hyvää kytkimelle. Leipo. Ei. Miksei? En mä tiedä. Mitä siihen tuli? Ei mikään. Talutaan vaan meille, kun toi jo kävelee. Aa, muuten vaan talut. Tää on mun mopon esittelyvideo. Tää on mopo. Ja tää on mopo. That's a pretty good. Tää oli oikeastaan mun lempipuuhaa kesällä. Mä vaan ajelin keskellä yötä tuolla lähikylien keskustoissa. Oli ihan vitun siistii. Pidän pam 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 pam. Osaatko sä avata sen? Kuka vittu tää homo? Kuka vittu toi? Kuka vittu tää? Me kotios. Täällä vaan. Ja tässä kohtaa mä ostin uuden kypärän ja tässä nyt ei oo enää kauhean monta klippiä, koska mun kamera hajos vähän tän jälkeen, mutta näin. Toi visiiri nouse. Aa, joo, siis se on. Se koira söi sieltä sen ruumin sieltä sisältä, niin se ei pysy kunnolla paikallaan. Me voidaan modaa sieltä. Ei se. Vittu. Mutta siinä oli lyhyesti kaikki, mitä mä kerkisin derpistä tallentaa. Hei hei! Se menee muu suuhun nyt ja video loppuu siihen. Osaks?